Mä oon Lauren Hallaselkä ja mun laji on uimahypyt. 7-vuotiaana mä näin, kun oltiin Märskyssä uimassa perheen kanssa, niin hyppäin siellä laudoilla ja sitten mä päätin, että meitä haluan kokeilla ja sitten jospa itsekin joskus osaisi. No mä oon aika päättäväinen. Usein mua kuvataan niin kuin empaattiseksi, että mä tunnen aika vahvasti tunteita. Mä oon niin kuin aluksi tosi ujo, mutta sitten kun muuhun tutustuu, niin mä oon semmonen räjähtävä persoona. Päätän, että mä teen jotain ja sitten toivon, että se tapahtuu. Ja usein onkin tapahtunut niin kuin mun uralla nyt, että mä oon onnistunut niissä mun tavoitteissa aika hyvin. Niin mä otan niin kuin aika tunteella tämän touhun, että niin kuin aika tosissaan, ehkä välillä liiankin tosissaan. Mutta se varmaan vie myös mua niin kuin eteenpäin. Iso-Britannia on mun toinen kansalaisuus, eli mun isä on sieltä kotoisin. Ja englanti on oikeastaan mun äidinkin. Se on ollut aika pienestä pitäen silleen, että mä haluan menestyä ja olla hyvä. Ja kun mä oon aika lahjakas, niin se on niin kuin motivoinut mua. Myös mä oon oppinut arvostaa niitä huonompiakin hetkiä. Et aikaisemmin ne huonot hetket oli niin kuin mulle maailmanloppu. Mutta nyt mä oon oppinut siihen, että sitten ne paremmat tuntuu vielä paremmalta ja elämä jatkuu. Mä lähden syksyllä yliopistoon Amerikkaan, Los Angelesiin, opiskelemaan ja urheilemaan. Niin, että mä pystyn vielä niin kuin edustamaan myös Suomea. Ja sitten se vaatii varmaan aika paljon sellaista matkustelua. Nyt mantereiden välillä ja ne lennot ei ole mitään hirveän halpoja. Niin. No sitten olisi pitänyt myös käydä vanhempien kukkarolla. Ja se on varmaan niille on nyt ollut myös tässä vuosien varrella aika raskasta. Tietenkin, kun on aika isoja kuluja. Niin mä veikkaan, että se Suomen edustaminen ei olisi ollut niin, niin helppoa ja välttämättä onnistunut ollenkaan. On tosi siistiä saada niin kuin luottamus tästä. Että kyllähän se niin kuin itseäkin motivoi ja tuo niin kuin uskoo tähän toimintaan. Että ehkä mä oonkin ihan hyvä. Vähän aika sitten mä toivoin olevani ensimmäinen nainen, niin kuin suomalainen nainen uimahyppäjä olympialaisissa. Mutta sitten mä sain kuulla, että joku oli ollut joskus tuolla 60-luvulla ehkä, 70-luvulla. Niin nyt mä toivon olevani ensimmäinen suomalainen naisuimahyppäjä olympiafinaalissa. Toivottavasti Los Angelesin 2028 olympialaisissa, kun mulla on niinku ehkä vähän semmoinen kotietu, kun mä oon asunut siellä 4 vuotta, niin silloin toivon olevani olympiafinaalissa.